Sehän on tiistai päivä 19. päivä elokuuta. Ja tässä ollaan Bruunon kanssa pikku pissireissulle ja nyt minä löysin sen öljypohja aatto ja saattaa olla, että minä tuossa viikonlopun aikana haen sen. Se irrottaa sen kaveri sen ja ei ollut pahaa hintainen. Ei ollut pahaa hintainen kyllä, että joella käytetyllä pyytivät 170. Tämä lähtee 60 ja 60 eurolla ja Virostahan olisi saanut saada 40 uue tilattu, jos olisi halunnut. Se olisi ollut se viimeinen vaihtoehto. Ja tosiaan niitäkin vaihtoehtoja ihan tuli, että hitsaisi ja muuta, niin kyllähän se hitsomallekin saisi, mutta kyllä se ihan paras tulla, kun siihen etittää vain pohja, ehyt pohja. Ja että minä haluan aina tehdä, että niin kauan kuin on mahdollisuus, että aina kun on mahdollisuus löytää siihen ehyt pohja, niin kyllä minä sillä tavalla sen tien. Ja sen voi sitten se entisen pohjan voi sitten fiksaatte tai hitsaatte ja pitte sen sitten varalla ja näin. Mutta tuo minä haluan mahdollisimman kunnolla tehdä ehyt pohja ja uusi tiivisten väli ja näin, niin silloin siitä tullut hyvä homma. Silloin ei tule öljyä ennen mistään reiästä. Ja tuo on se tärkeä. Tuon kun saa kuntoon, niin sitten se on hyvä. Jokuhan sillä sanoo, että Mersu on paska. Ei se sen Mersun syy ole, että siellä on joku seppä tuommoisia viritelmiä tehnyt, kun se on aina sillä se, ne johtuu suurimmassa osassa aina siltä ihmisistä, mitenkä sitä aatto on laitettu ja tuommoisia patentteja tehty, niin kyllä se vika löytyy sieltä, että sillä on Mersun kanssa mitään tekemistä, että kyllä minä ainakin, mulla on aina ollut semmonen, että kun se aato laitetaan, joku huoltohomma siihen tehdään, niin se tehdään silloin kunnolla, eikä siitä, missä aita on matala. Tuommoinen varsin niin vanha Mersu kuule. Tuommoinen varsin niin 102 vanha Mersu, niin se on kuin aarre. Aarre sitä pitää kohdella kuin kukkoa kämmenellä ja tehdään ne jutut silloin, kun ne tehdään ne viimeisen pielle, niin sillä ajella on kuule pitkät pätkät. Ja joku kun sanoi, että ajaa järveen katiskassa, niin minähän vastasin siihen, että eihän sitä kehtata, kun maailma tarvitsee niitä esikuvia. Maailma tarvitsee esikuvia, niin ei kyllä kannata ajaa järveen. Poikasta sinne. Turpa! No niin, vittu. Ei vitun papukaita. Niin kyllähän se tosiaan eilen vähän sillä vitutti tuo homma. Kun joutui tiesi, että joutuu tuossa sietämään. Mutta nyt se on vitutus tuossa voinut laskemaan ja tietää, että laitellaan öljypohjat kuntoon ja noin, niin se on sitten sillä sipuli. Silloin se on mielenraha, kun silloin siinä tullut niinku semmonen mielenraha, että tietää, kun sen kunnolla laitattaa itse, niin sitä ei tarvi huolehtia sen jälkeen. Joo, kävin tuossa ekspertillä. Kamera on nyt potuun. Sony-kamera on potuun nyt ja iso kiitos Expert Saarimainiolle tuesta. Tukkovat vlogkomista näin ja hieno homma, että tämmösiä islamilaisiakin yrityksiä
lähtee tämmöiseen hommaan mukaan ja näin poispäin. Expert on hyvä, toisin kuin tuo liike tuossa toisella puolen tietä, mutta ei siitä se enempää. Käymme työkkärissä seuraavassa. Työt on tiukassa tiellä. Oon minä hakenut töitä. Varastomiehen hommia ja tuommoisia ja tietokoneen hommia tiellä aika vähän. Tietenkin jos niitä ruppasi itse värkkeen, meni sillä lailla. Moni just, minua naarattaa, kun moni sanoo just, että menee töihin, niin se kun on niin yksinkertaista, että sinne vaan mennään sinne töihin. Jos jollain on töitä ja vähintään 10 tunnissa maksaa, niin ilmoitelkeen vaan kyllä. Minä töitä tiedän, jos rahaa tullut. Ja pitää semmonen huomio tähän ottaa, että monesti kun työ ottaa minun videolla kuuluu surkutteleva, että voi, kun ei ole rahaa ja ei ole töitä ja että voi. Että en minä hirveästi ole sitä, että en minä kyllä hirveästi rahasta ole surkutellut ja valittanut, että tuota. Ja onpa ostanut oikeastaan mitä minä olen halunnut. Vaikka minä työtön olen, niin rahaa voi tehdä monella tavalla, sanotaan näin. Jokkainen voi sen tulkita miten haluaa, mutta rahaa voi tehdä monella tavalla. Joo, työkkärissä on käyty. Sieltä tullutkin sitten aikavaraus. Lähettävät aikavarauksen. Keskustelemme sitten, mistä löytäisi töitä ja jipadabaduba. Jokuhan mulle eilen kysyi, että etkö sinä nyt välitä, että mitä muuta ajattelua sinusta, kun sinä sanoit apteekissa, että olet nuollut pillua, niin en minä kuule välitä, mitä muuta ajattelua. Pattukoirille on vittu ihan samaa, mitä muuta ajattelua. Muut saa ajatella ihan mitä tahkoa. Se ei kuulu kellekään paskan verta, mitä minä sanon missäkin paikassa. Toki tieten, niinhän se joidenkin mielestä on sopimatta kielenkäyttö, mutta sekä kun ei minua kiinnosta paskan verittu. Ei pottua vittu kiinnostaa. Mitä runkkarit ja paskapersit aattelee? Tötteleettettä. Syökkää saatana munkkeja. Tärveleileilei. Tää ei mitään. Nyt lähtee lähettää salille ja reenit vetämään ja näin poispäin. Tervehän. Terve. Siellä on blondi tyttö. Chipparapparapparapparai. Today I have been in work power office. I was there and looking if they have a job. But they sent me to the letter and I go there later. Okay. And. Then I was in the gym and... In the gym? I see many tight asses. Girls with tight asses, they gym there they come there and lift the weight. I lift there and I was the tight ass. When the girl is doing squat, going down, I see the tight ass. Many times I go in the girl, when girl is doing squat, I go there and say, hey girl, you wanna potato help you? I watch when you do the squat. The ass go down, I watch the girl ass. Oh yes girl, it's very nice. Okay, goodbye everybody, goodbye. Joo, taittaa tähän iltaan vielä pikku päivitys, niin nyt minä löysin sen öljypohjanin Tampereelta. Se lähettää postissa sen ja
edulliseen hintaan ja niin ei tarvii lähteä mistä hakemaan sitä. Tuo 150 kilometriä ollut tuonne matko, mistä se on joutunut hakemaan, niin sain nyt postin kautta, niin ei tarvii liikahtua suuntaan eikä toisiin. Ja se on sitä parempi voi ja ei tarvii ajella mitään tuommoisia matkoja tulee, jos sattuu, että se patentti levähtäisi sieltä, niin näin. Ja kyllä se täytyy sanoa, että ennen tehtiin vielä aatoja, että tuokki on kuitenkin 24 vuotta vanha aato. Aatoja kilometrejä on pieni 0,5 milli, niin ei kun vaan kuule roksuttaa ja konekäp nätisti ja hyvä ajo ja näin poispäin, niin minä sanon, että esimerkiksi nuilla kilometreillä, jos tuossa olisi pemaari pihassa tai nuilla kilometreillähän tuossa pihassa ei olisi pemaaria. Eikä se liikkuisi edes hinnas aatolla tuosta pihasta mihinkään, jos se pemaari olisi. Niin kyllähän se Mersu on aato. Stabob aato se huhtua ihan niinku hyvällä omalla tunnolla. Ja 63 E:llä on 800 000 ajettu 200 Mersu. Ja ei kun ruplatta, niin en tiedä mikä siinä, minä tykkään kyllä noista vanhemmista aatosta, en minä tiedä mikä siinä on. Ja kyllä ne kestää, että tokihan niistä kulutusosia männöjä ja tuommosia ja näin, mutta jos niistä huolta piettää ja tehdään huollot ja tuommoset, niin kyllä ne kestää nuo vanhat aatot. Ei sitä pese yli eikä ympäri. No niin, ja ruvetaan pikkuhiljaa lopettamaan päivä tähän. Näihin rauhallisiin sanoihin. Tunnet kuinka silmät alkaa pikkuhiljaa lupsua. Pikkuhousut alkaa kostua. Nännit kovettua. Kaikille pusu ja hali. Myös vihaajille. Se oli vitsi, vihaajat. Haistakaa vittu. Ciao.